Hyvät naiset ja herrat ja kaikki siltä väliltä. Saanko esitellä teille universumin parhaimman kännykkäpelin, joka poistaa nälänhädän, toteuttaa maailman rauhan, pysäyttää ilmastonmuutoksen ja viimeistään varmistaa sen faktan, että Slammer Inc. on maailman paras kanapeli. Sen nimi on Summer Mini Golf. Hyvää päivää katsojat, tervetuloa seuraamaan videota Summer Mini Golf -kännykkäpelistä, joka me juuri teimme Spark Entertainmentillä, jossa minä koodaan kännykkäpelejä siis. Tämä peli on tällä hetkellä valitettavasti vain Androidille, mutta se on tulossa iPhoneille heti kun on vain mahdollista. Me ollaan juuri ostamassa Mackiä ja lisenssiä. Menee muutama päivä, että saadaan se myös teille iPhonein käyttäjille, kuten minulle, tarjolle. Tämä tietenkin myös tarkoittaa sitä, että kaikki, jotka ovat osallistuneet kilpailuun, josta olen puhunut aikaisemmissa videoissa, niin kilpailu on käynnistynyt ja jokainen löytää omasta sähköpostistaan, mikä laittoi kilpailuun, oman linkkinsä, jota mainostamalla saa pisteitä. Ja mitä nämä pisteitä, niin sitä suurempi todennäköisyys on, että pääset minun kanssa pelaamaan ja pääset myös kehittämään levelleitä meidän tuleviin päivityksiimme. Eli siis vielä kerran, peli on täysin ilmainen ja se löytyy tällä hetkellä vain Androidille, mutta tulevaisuudessa meidän kaikki pelit tulemme olemaan myös iPhoneille. Mä myös pyrin vastaamaan joka ikiseen kommenttiin, mikä tähän videoon tulee, ja please auttakaa meitä kehittämään tästä pelistä jotain suurta. Se on nimittäin teistä aika paljon kiinni. Aivan sama mitä te, että kerrotte äidille, kissalle, koiralle, kaverille tästä videosta ja pelistä. Jaa tätä videon aivan sama. Me kiitetään teitä jo etukäteen, että te tuette meidän tätä hyvin hullua unelmaa kehittää kännykkäpelejä. Ja niin kuin aina, mun nimi on Roni the Gamer. Kiitos.